Jee, morjesta, morjesta ja tervetuloa jälleen liveen. Ja nythän lähtee taas nämä perus tiistai-livet. Meillähän oli aikamoinen hurlum hei meininki, kun oltiin taas Terveyssummit viikolla. Ja silloinhan oli live joka päivä. Ja nyt jälleen palaudutaan tähän normaaliin rytmiin. Eli aina tiistaisin live kello 19, mutta nyt siis poikkeuksellisesti kello 19.15. Ja täällä on vieraana ihan huikea naisten hormonitoiminnan asiantuntija Jennika Salmela. Tervetuloa! Kiitos, kiitos. On suuri kunnia ja ilo olla taas mukana ja puhumassa näistä tärkeistä aiheista. Ja Jennikahan on tuttu niin kuin Terveyssummitin haastatteluista myöskin. Niin ihan mahtavaa, että saatiin sut myöskin jälleen liveen, koska livessä sä oot myöskin ollut aikaisemmin, mutta siitä on jo vähän aikaa. Siitä on jo tovi, kyllä. Niin. No nyt on sitten aikakin päästä jo höpöttelee kaikesta. Ja mennään ensiksi vähän sitä sun taustaa ja sitten kohta kerrot, mikä kiertue sulla on meneillään. Paljon uusia juttuja. Niin kerro vähän sitä sun työopiskelutaustaa, miten kaikki lähti tähän naisten hormonitoimintajuttuun. No pohjakoulutukseltahan mä olen siis sairaanhoitaja ja se on lähtenyt siitä, että mulla on ollut tosi vahva kutsumus aina, että mä haluan auttaa ihmisiä ja sitten urheilulukion jälkeen se oli helppo kaista, että tonne mä lähden ja opiskelin sen ja tein sairaanhoitajahommia jonkin aikaa ja kun mun oma polku sitten hormonitoiminnan maailma on lähtenyt siitä, että mulla on ollut lapsettomuushaasteita ja mun oma hormonitoiminta ei ole toiminut niin kuin ehkäisyvalmisteiden lopettamisen jälkeen yhtään mihinkään suuntaan. Että mua yritettiin lääkitä ja piikittää vaikka millä lääkkeillä, mutta mihinkään mun keho ei vastannut ja siellä on niinku suorittamista ja uupumusta ja niinku kovaa treenaamista taustalla ja sitten myös tämmöinen PCOS, mutta tämä oli semmoinen niinku iso herätys mulle tänne hormonitoiminnan ja luonnollisen hormonitoiminnan pariin, että kun mun oma keho ei liikkunut mihinkään suuntaan, niin mun auttoi vaan katsoa itseä, että mitä mä voin tehdä. Ja siitä se, niin kun, se on ollut 2013-2014, kun se oma matka on lähtenyt. Mä oon lähtenyt alkuun opiskelemaan netistä ihan äärettömästi ulkomailta, koska Suomessa ei ole ollut tätä tietoa. Niin opiskelin itse paljon ja sitten 2016, olisikohan se 2016-2017, mä oon käynyt ensimmäisen hormonitoiminnan koulutuksen Helsingissä. Ja se polku sitten on vienyt mennessään, että toisen lapsen syntymän jälkeen 2019 mulla tuli vahva fiilis, että nyt ei enää sairaanhoitajahommiin, että jotain muuta on lähdettävä tekemään. Ja mä lähdin opiskelemaan sitten health coachiksi Health Coach Academissa ja siellä mä muutaman kuukauden opiskelin, rupesin tekemään näistä aiheista vähän somea ja mulla rupesi tulemaan pyyntöjä, että hei, että mä haluan sun valmennukseen. Ja sitten mä olin ajatellut, kun perustaa yritys. Ja sitten siitä asti mä oon ollut yrittäjänä. Nyt niinku reilu kolme ja puoli vuotta oon saanut valmentaa naisia hormonitoiminnan kanssa ja kuukautiskierron naisjärjen kanssa täysin luonnollisin keinoin. Ja sitten tässä niinku matkan varrella on opiskellut niinku vielä syvemmin sinne hormonitoiminnan asiantuntijaksi DATS-testin, niinku DATS-hormonitestin ammattilaiseksi ja nykyään myös koulutan muita ammattilaisia siihen testin ja hormonitoiminnan pariin. Ja mitäs mä vielä? Rakas matka ollut. Koen, että minä olen ollut oman matkani isoin opettaja ja semmoinen niin kuin koulutus, että se oma keho on ollut aika moisessa jumitilassa ja sieltä on sitten niin kuin lähtenyt ammentamaan tosi paljon, mutta nyt sitten tietenkin kun naisia on saanut auttaa yli niin kuin pari tuhatta naista, niin totta kai he opettaa myös mulle tosi paljon ja se käytäntö opettaa, kun näkee vaikka minkälaisia niin kuin tapauksia ja pääsee niin kuin tutustumaan eri tilanteisiin, niin sitten tosi rohkeasti myöskin mä siellä niin kuin käytännössä opiskelen sen työn kautta naisten kanssa. Hei, niin mielenkiintoista. Mä tiedän, että meillä tulee olemaan hyvin paljon keskusteltavaa tästä tämän tunnin aikana. Ja laittakaa myöskin kysymyksiä koskien naisten hormonitoimintaa. Tänään ennen kaikkea puhutaan myöskin niin kuin stressissä, että miten stressi vaikuttaa meihin kaikkiin. Ja tämä on kyllä niin äärimmäisen tärkeä aihe meille naisille. Että nyt ollaan kuulolla ja hyvin siellä jengiä tulee koko ajan mukaan. Mutta hei, meillähän on aina täällä livessä arvonta. Niin onko sulla mitään ideaa, mitä me arvottaisiin tänään?
Mitäs me arvottais tänään? Silloin viimeksi me arvottiin tämä brokkoloks parsakaali jauhe. Siis täytyy kertoa, että siitä on lähtenyt kyllä sillä naisella ihan mieletön matka. Hän on tälläkin hetkellä mun valmennuksessa ja siis ihan uskomatonta, mikä siitä niinku poiki hänelle. Niin mitäs me arvottais tänään? Hyvä kysymys. Kyllä me varmaan voitaisiin mennä tuolla samalla brokkoloksijauheella, koska se on siis hormonitoiminnalla ihan timanttinen. Siis se on parsakaali, todella niin kuin tiiviisti puristettua parsakaalia, joka niin kuin tukee hormonitoimintaa, puhdistaa erityisesti meidän maksaa, mitä me tarvitaan hyvinvoivalle hormonitoiminnalle, niin me voitaisiin se nyt arvoa myöskin. Erittäin hyvä. Tämä Päivi laittaa, että parsakaali rules. No kyllä. Mutta hei, lähdetään liikkeelle siitä, ennen kuin mennään tähän stressiaiheeseen, niin minkälaisia on sellaiset niin kuin yleisimmät hormonitoiminnan häiriöt, mitä meillä naisilla on? No, yleisimmäthän on, jos me ajatellaan niin kuin naisia kaikilla skaaloilla, niin yleisimmät on just siis nämä PMS-oireet, runsaat vuodot, kivut, migreenit ja pääkivut. Ne on ehkä niitä yleisimpiä, mutta sitten kyllä mä näen, että tosi yleistä on myöskin se, että kierto heittelee tosi paljon, on kierron pituuden kanssa haasteita, ja sitten jos me ajatellaan niin kuin vähän iäkkäämpiä naisia, niin myös ne vaihdevuosi siirtymiseen ja vaihdevuosiin liittyvät oireet on tosi yleisiä, minkä ei tarvitsisi olla niin, eli just kuumat aallot, yöhekoilut, ja tämän tyyppiset, kuivat limakalvot, niin ne on myöskin tosi yleisiä, jos ajatellaan niin kuin vähän joka ikäistä naista. Niin ne on kaikenlaista on. Kaikenlaista on, ja ehkä niin kuin tähän mä voisin sanoa, että minkään noista ei tarvitsisi olla totta siellä omassa naiseudessa. Että me ollaan opetettu hyvin vahvasti siihen, että ne kaikki oireet on normaalia ja sä et voi tehdä millekään mitään ja syö särkylääkettä tai sit nuorella iällä, että me hormonaaliselle ehkäisylle. Mutta ne on vaan sellaisia, niin kun, voisinko sanoa hyvin kärjestäjät, laastareita niin sanotusti niiden oireiden päälle, että tosi paljon me pystytään niin kun tukemaan sitä omaa kuukautiskiertoa ja omaa hormonitoimintaa täysin luonnollisilla keinoilla. On usein vaan kyse siitä, että halutaanko me lähteä itse tukemaan itseä, koska se hormonitoiminta ja kuukautiskierto syntyy meistä, niin se tarvii meitä sille matkalle. Eikä me voida ulkopuolelta niin kun ajatella, että joku auttaa mua, vaan meidän kuuluu lähteä tekemään se työ itsemme kanssa. Ja sitähän me ollaan myöskin hyviä kyssäreitä alkaa tulee, mutta siitä me ollaan sun kanssa just niinku puhuttu myös aikaisemmin ainakin Terveyssummitin haastattelussa, että kuinka, jos ajattelee vaikka niinku tosi runsaita kuukautisia tai hyytymiä tai näitä, että kuinka me normalisoidaan sitä myös itse. Tavallaan, että me koetaan, että hei, näin on aina ollut, että on ihan normaalia, vaikka se ei ole normaalia. Niin kerro vielä se, niinku se perus, jos me ajatellaan just sitä, no sitä syklisyyttä ja niinku tervettä kuukautiskiertoa, niin minkälainen on niin kuin normaali terve? Ihan sellainen ihanne on täysin se, että kun sulla alkaa kuukautiset, niin ne käytännössä sä menet vessaan ja sä huomaat, että ne nyt on alkanut. Semmoista tosi pientä niin kuin nipistelyä, vähän jomotusta voi olla sillä kohdun seudulla, koska se kohtulihashan lähtee työstämään, supistelemaan itseään, jotta se kohdun limakalvo lähtee vuotaa sieltä. Niin semmoista pientä tuntemusta voi olla siinä, pientä nippailua, mutta ei mitään sellaista, että sulla tulee fiilis, että pitäisi ottaa vaikka särkylääke. Vaan ihan vaikka niin kuin oman lantion liikuttamisella, vähän lämmöllä, niin, se, niin kuin sen, sellaisia niin kuin tuntemuksia voi olla. Ja sitten jos me ajatellaan niin kuin sitä verta, mikä meistä niin kuin vuotaa poissa, niin väriltään niin kuin virtaavimpina vuotopäivinä me haluttaisiin, että se olisi sellaista kirkkaanpunaista. Ei vaaleanpunaista, ei lähes mustaa, ei tummanpunaista. Ja se saisi virrata sieltä vapaasti. Ja puhuit noista hyytymistä, niin hyytymiäkään varsinkaan suuria me ei toivota sinne niin kuin terveeseen vuotoon, vaan isot hyytymät, yli sormenpään kokoiset hyytymät kertoo siitä, että siellä on niin kuin hormonaalista epätasapainoa, mutta voi olla myös kireyksiä lantion kanssa. Ja silloin se veri on paljon tiiviimpää ja se ei pääse niin kuin vapaasti virtaa sieltä, niin ne
hyytymät me haluttaisiin niin kuin minimoida sieltä. Semmoisia pikkuhiutaleita silloin tällöin, niin ne on ihan ok, mutta jos niitä on paljon, niin se kertoo niin kuin epätasapainoista. Tai tosi paljon nyt törmään limaaseen vuotoon, niin myöskään me ei haluta, että vuoto on limaista, vaan että se on oikeasti sellaista niin kuin virtaavaa, juoksevaa, kirkasta verta. Ja vuoto kestää 3-7 päivään. Niin kuin terve vuoto, jos se on alle 3 päivää, niin olisin vähän niin kuin huolestunut siitä, että onko se liian niukkaa. Tai jos se on yli 7 päivää, niin sitten puhutaan siitä, että se on niin kuin, pitkittynyttä vuotoa tai runsasta vuotoa. Niin tähän me haluttaisiin ennen kaikkea niin kuin se, että se ei häiritsisi meitä. Se ei olisi semmoinen niin kuin ärsyttävä tai paha tekijä, vaan se olisi luonnollinen osa meitä. Ja totta kai niin kuin meidän uskomukset ja ajatusmallit voi olla niin kuin mitkä tietyllä tavalla estää suhdetta kuukautisiin, koska mäkin olen oppinut, että kuukautiset on riesa, ja mä oon saanut muuttaa tämän uskomuksen itseni kanssa. Mutta kuitenkin niin kun pohjimmiltaan se saisi olla tosi huomaamaton. Mutta se, mikä on totta vuotoaikaan, niin silloin me saadaan olla väsyneempiä, silloin me saadaan kaivata rauhaa, koska ne naishormonit on todella matalalla silloin. Ja kun naishormonit on matalalla, niin se tekee sen niin kuin ihan luontaisesti, että me ollaan hiljaisempia, vähän väsyneempiä, rauhallisempia, koska ne naishormonit ei ole boostaamassa meidän mielialaa, energiatasoja, mitä ne tekee sit muissa kierrovaiheissa, kun ne on korkeammalla. Tämä on niin hyvä aina jotenkin kerrata meille naisille sitä, että mikä on semmoinen hyvä ja normaali ja mikä sitten taas ei. Ja kuitenkin näille asioille voi tehdä jotain, että ei tarvitse mennä paniikkiin, näille todellakin voi tehdä jotain ja sen takia näistä asioista keskustellaan. Otetaan hei tähän väliin vähän kysymystä. Täällä yksi nainen laittaa, että täällä PMS-mörökölli, jonka kohtu joutuu kohdun polttoon, jos en saa kuukautisia hallintaan, niin mitä vinkkejä sinulla olisi siihen? PMS-mörökölli ja jos niin kuin kohdun polttamisesta puhutaan, niin voisin aika niin kuin suorilta käsiltä, totta kai niin kuin tilannetta sen syvempää tietämättä, niin voisin sanoa, että siellä on liikaa estrogeenia kehossa. Eli meillä on estrogeeninaishormoni, joka on tosi tärkeä meidän energialle, mielialalle, seksuaaliselle halukkuudelle. Se paksulta myös kohdun limakalvoa. Ja hyvin tyypillistä nykyään on, että estrogeenia on liikaa siellä kehossa, koska se ei pääse poistumaan kehosta. Ja se ei tarkoita siis sitä, että sun keho tuottaisi jotenkin liikaa estrogeenia, vaan juurikin ne poistumisreitit on tukossa. Ja tässä tilanteessa esimerkiksi jos saa brokkoloksijauhe, mikä arvotaan tänään, niin voi olla tosi hyvä, koska se puhdistaa maksaa. Eli jos on tällaista niin kuin rajuja PMS-oireita, esimerkiksi tosi runsasta vuotoa ja pohditaan kohdun poistoa, kohdun polttoa, niin maksan tukeminen ja suoliston tukeminen on todella tärkeää, koska niiden kautta se estrogeeni poistuu, joka aiheuttaa näitä oireita. Niihin kannattaa panostaa ja just maksa. Kaikki niin kuin ristikukkaset, kaalikasvit, parsakaalit, vesi, juokaa vettä, se on meidän niin kuin maksalle elinehto, että se puhdistuu. Tummavihreät kasvikset, voikukka, nyt on oikein sesonki, voikukkaa suoraan pihalta suuhun, smoothieen, voikukka teetä, ihan loistavaa meidän maksalle. Mutta myöskin niinku alkoholiminimointi, koska jos me juodaan alkoholia, niin sehän blokkaa meidän maksan toiminnan täysin. Jos on vähän tällaista niinku isoja, rajuja PMS-oireita, runsasta vuotoa, migreeneitä, niin silloin kannattaa alkoholiakin minimoida, että se maksa pääsisi puhdistaa sitä estrogeenia poissa. Ja jos suolistoa ajatellaan, niin sitten justiinsa, no siis rauhassa ruoan pureskelu, kuidut, mahdollisimman puhdas ruoka, kasvikset, proteiinit, hyvät rasvat on ihan äärettömän tärkeitä. Ja myöskin se, mihin me törmään, niin me syödään kiireessä. Ja se on pahinta, mitä me voidaan tehdä meidän niin kuin suoliston vuoksi. Ja
myöskin sitten ehkä tästä mennään sitten sinne hermostoon, stressiin. Että jos me ollaan tosi stressantuneita, kuormittuneita, meidän hermosto on ylivirittynyt, niin meidän suolisto oireilee, mutta myöskin meidän maksa ottaa siitä vähän osumaan. Ja sitten myös se hermoston rauhoittaminen esimerkiksi jin-joogalla, itsensä koskettamisella, hengitysharjoituksilla, vaan niin kuin ärsykkeiden minimoimisellakin on tosi tärkeää. Niin tärkeitä asioita. Ihana Eija laittaa, että moi chatti väki. Heimopäällikkö ja asiantuntija. Ihan. Tämä on mun titteli heimopäälliköstä. Kiitos, kiitos. Katri laittaa VV-oireista. Mikä on VV-oire? Vaihdevuosi. Tietenkin. Vaihdevuosioireista. Niin unettomia öitä on ollut ja stressiä kehittynyt. Niin mitä sulla olisi nyt sitten vaihdevuosi-ikäisiin? Mitä? Vaihdevuosiin. No aloitetaanpa siitä, että naiset rakkaat, jotka olette siirtymässä vaihdevuosiin tai niin kuin olette jo siirtynyt, niin siis sehän on iso mullistus meidän hormonitoiminnalle. Se on vähän niin kuin teini-ikä. Teini-iässä meidän hormonitoiminta herää ja vaihdevuosissa meidän keho lähtee käymään uutta muutosta. Meidän munasarjat lähtee hiljentämään toimintaa. Aivoista kommunikointi munasarjoihin lähtee vähenemään, joka tekee sitä, että meidän ovulaatio jää välillä poissa, joka voi lisätä unettomuutta. Ja siellä voi olla sellaisia niin kuin pieniä oireita, koska se keho hakee sitä uutta sykliä, se hakee sitä uutta elämää, kun ne munasarjat hiljentää toimintaansa, niin silloin on tosi tärkeää niin kuin oppia se, että kun meidän munasarjat lähtee hiljentämään toimintaa, niin se tarkoittaa sitä, että naishormonien tuotanto lähtee vähenemään. Niin me ei olla enää se 25-vuotias tyttö, joka jaksaa painaa pitkää päivää, vaan se meidän keho lähtee hiljentämään. Se haluaa rauhaa, se haluaa oppia, että niin kuin rentoudu, että sä oot tehnyt ihan mielettömän upeata työtä sun elämässä, mutta nyt on sun aika niin kuin vaalia itseäsi. Niin tässä isossa siirtymävaiheessa, jos me niin kuin ohitetaan se stressi ja ohitetaan hermoston rauhoittaminen, kun tulee unettomia öitä, niin se on, voisiko sanoa, pahinta myrkkyä niille vaihdevuosioireille. Koska siinä tilanteessa, kun meidän munasarjat hiljentää toimintaa, niin meidän lisämunuaiset, jotka tuottaa kaikki stressihormonit, niin ottaa ison roolin hormonitoiminnasta silloin. Ja jos me ollaan tosi stressaantuneita, meillä on uupumuksia taustalla, meillä on hermosto ihan ylivirittynyt, niin se siirtymä niin kuin sinne vaihdevuosiin on paljon oireilevampi. Niin tuossa siirtymätilanteessa on äärettömän tärkeää rauhoittaa hermostoa, laskea rimaa itseltä, lähdetään niin kuin tuomaan ja löytää sisäistä rauhaa sinne arkeen, mutta myöskin käymään ne niin kuin emotionaaliset ja henkiset puolet läpi, koska se on iso siirtymä. Sä niin kun tietyllä tavalla luovut yhdestä osasta itsestäsi ja hyppäät uuteen sykliin. Niin kyllä mä tossa, jos on unettomia öitä, niin lähtisin niin kun rauhoittaa hermostoa, purkaa stressiä niin kun ihan ensisijaisesti. Ja niin kun katsoo sitä, että kuinka paljon vaatii itseltä siellä arjessa asioita. Ja toi on aika niin kuin yleinen ongelma, mä ajattelen niin kuin vähän kaiken ikäisillä toi, että hermosto menee niin kuin liian kovilla koko ajan. Ei pääse oikein siihen palautumisen tilaan, kun koko aika on semmoinen ylivirittynyt tila. Kyllä. Tärkeitä on niin kuin vinkkejä kaikille, että meidän pitää enemmän niin kuin kaikkea vähän hidastaa sitä tahtia. Kyllä. Hakea niitä asioita, jotka rentouttaa, jotka antaa hyvää oloa, kaikki kehomielihoidot ja hieronnat ja just jotain niin kuin lempeyttä, jin-jooga. Just näin. Vähemmän sitä puskemista. Ja todellakin, kun on niin kuin tässä meikäläisenkin iässä, niin vähemmän. Vähemmän. Just näin. Vähempi on paljon parempi, koska niin kuin sä sanoit ilosta ja nautinnosta, niin se on äärettömän tärkeää. Meidän, niin kuin, meillä on mennyt siihen puskemiseen kulttuuriin. Tämä paljon ärsykkeitä, paljon vaatimuksia. Sitten se ilo ja nautinto on niin kuin kadonnut. Ja se on oikeastaan se niin kuin isoin asia, mitä meidän naiskeho joka tasolla tarvitsee, koska kun me
pystytään iloitsemaan ja nauttimaan ja olemaan hetkissä, niin meidän hyvän olon hormonit hyrskyttää siellä. Ja se tekee sen, että meidän stressihormonitasot lähtee laskemaan, ja sitten se meidän naiskeho saa toimia luontaisemmin. Mutta jos se, että me niinku painetaan menemään ja pitää olla siellä ja pitää tehdä tota ja kovaa treenata ja niinku, miten mun pitää syödä ja niinku, kaikki suorittaa ja olla hyvä, niin siis mehän mennään tällaiseen niinku kiristykseen, niin se ei tee meille hyvää. Meidän koko verenkierto supistuu, meidän hormonit ei virtaa meidän kehossa. Niin se ilo ja nautinto, niin sen pohtiminen, että mikä mulle sitä antaa ja sallinko mä itselle sen, on tosi tosi tärkeää, kun me halutaan tukea kaikessa iässä sitä hormonitoimintaa ja kuukautiskiertoa naiseutta. Kyllä. Ja laittakaa tekin, hei, ketkä olette tässä nyt mukana, ja laittakaa teidän omia vinkkejä, miten te hoidatte itseänne, miten te ajattelette, koska tämä on aina ihan paras, menee kylmäväret, siis tämä on paras aina tämä chatti, koska täällä on niin mahtavia terveystietoisia ihmisiä on täällä mukana, niin laittakaa myöskin omia vinkkejä. Hyvä. Sitten Satu kysyy, mitä mieltä olet niin sanotusta stressihormonin eli kortisolin määrittämisestä? Tarkoittaakohan ehkä verikoetta? Voisin ehkä niin varmaan ajatella näin. Hyvä kysymys. Jos me ajatellaan nyt se verikokein määrittämistä, niin verikokein kortisolistressihormonin määrittäminen, niin se on aika epävakaa, koska se, mikä niin kuin kortisolistressihormoni on vapaana meidän verenkierrossa, mikä se verikoin näyttää, niin se ei kerro totuutta, vaan meillä on siellä niin sanotusti sisemmälläkin kehossa niitä stressihormoneita. Ja sitten tämä verikokeessa otettu kortisolistressihormoni, se on vain yksi hetki. Mä itse käytän tällaista DUTS-hormonitestiä, jossa otetaan niin kuin sylki- ja virtsanäytteistä stressihormoneita ja naishormoneita, niin se on paljon luotettavampi, koska siinä otetaan niin kuin pitkin päivää ja pystytään määrittämään niin kuin paljon luotettavimmin ne stressihormonit. Ja se näyttää niin sanotusti sen sisäisemmäkin tilanteen, eikä vaan sitä yhtä hetkeä, milloin se verikoe on otettu. Ja totta kai niin kuin verikokeillakin varmasti voidaan niin kuin tutkia laajemmin, mutta sitten se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi ottaa useampia verikokeita, kun me halutaan määrittää sitä kokonaisuutta. Kyllä. Sitten kysytään, Jaana laittaa, että yritin joskus tilata, tarkoittaa varmaan nyt sitä parsakaalijuttua, mikä on meidän arvonnassa, niin jos haluaa se tilata, niin mistä sitä pääsee tilaamaan? Mun kautta, eli Nordic VMS, se on mun yhteistyökumppani, niin Nordic Laboratorion kautta pystyy tilaamaan, että mulle voi laittaa sähköpostia info@balancecoaching.fi, niin sitten mä kysyn tietyt tiedot tilausta varten, ja sitten voidaan luoda se tilaus. Hyvä. Mia laittaa viestiä, että hormonikierukka oli vuosia, ja kun sen poistin viime elokuussa, niin oireita ei ole. Eli varmaan mitään PMS-oireita ei ole myöskään sen jälkeen. Eli juurikin tuollaista pientä nipistelyä, mutta ei satu. Voisit vielä hei vähän kertoa, että miten tavallaan just nämä hormonikierukat, kuparikierukat, ylipäänsä hormonaalinen ehkäisy, e-pillerit, miten ne vaikuttaa kaikki tähän hormonitasapainoon? Hyvä. Aloitetaan kuparikierukasta, koska kuparikierukka on siis ainut hormoniton ehkäisymenetelmä meille, ja se sanotaan, että se on niin kuin viaton ja se ei aiheuta mitään meille niin kuin hormonitoimintaan, mutta kyllä sekin vaikuttaa sinne. Eli se voi sotkea vähän kehon tasapainoa. Kuukautiskierto ja naishormonit kyllä pyörii siellä, mutta se usein jostain syystä lähtee vähän kerryttää sitä naishormoni estrogeenia sinne kehoon, ja se voi vahvistaa kipuja ja lisätä vuotoa. Ja lisätä vähän semmoista tulehduksellisuutta siellä kehossa. Ja erityisesti myöskin tällainen niin kuin kuparin ja sinkin tasapaino voi lähteä järkkyä siellä, koska kuparikierukka antaa koko ajan meille kuparia, ja sitten sinkki ja kupari kilpailee meidän niin kuin kehossa samoista kotipaikoista. Niin sitten sieltä voi tulla sellaista niin kuin ravinteellistakin epätasapainoa, niin kuparikierukka voi olla joillekin tosi hyvä, mutta niin kuin ei se täysin niin sanotusti harmiton ole, niin kuin siitä ehkä sanotaan. Mutta siellä niin kuin se, niin kuin ne omat hormonit kuitenkin pyörii ja ovulaatio tapahtuu.
Kun taas sitten, jos me ajatellaan hormonikierukkaa, niin hormonikierukasta puhutaan sitä, että se vaikuttaa vain paikallisesti, mutta se ei voi olla totta, koska sehän menee verenkiertoon se hormoni sieltäkin. Niin hormonikierukka vaikuttaa myöskin sillä tavoin sinne omaan hormonitoimintaan, että joillakin se sulkee aivojen tietyn hormonikeskuksen ja jää kierto poissa, vuodon määrä muuttuu radikaalisti ja se estää omien naishormoneiden erittymisen. Eli voisiko sanoa, että yksi osa susta sulkeutuu se hormonikierukan myötä. Mut joidenkin naisten kehot on tosi mielenkiintoisia, että hormonikierukan kun ne laittaa, niin silti he ovuloi. Silti kierto pyörii siellä, mutta se on tosi yksilöllistä. Mut paljon mä näen sitä, että se sulkeutuu hormonikierukallakin, se oma niin kuin hormonijärjestelmä. Ja hormonikierukka altistaa ihan valtavasti masennukselle, mielialan vaihtelulle ja sellaiselle niin kuin tosi alakuloiselle ololle ja myös migreeneille. Ja sitten jos me ajatellaan niin kuin nämä hormonaalinen, vaikka pillerit, kapselit, mitä näitä kaikkea on meidän rakkaassa maailmassa nykyään, niin ne siis sulkee hormonitoiminnan, sun oman naishormonitoiminnan, ne sulkee meidän aivolisäkkeen. Ja jos me ajatellaan naishormoneiden tehtäviä, ne energisöi sua, ne rauhoittaa tulehdusta, vaikuttaa sydän- ja verisuoniin, seksuaalisen halukkuuteen, parin valintaan, ihoon, hiuksiin, niin kaikki nämä hyödyt jää sulta pois, kun sä olet hormonaalisella ehkäisyllä. Koska ne sun naishormonit omat ei toimi, kun se synteettiset hormonit sulkee sen sun järjestelmän. Niin ne vaikuttaa tosi paljon. Ja sitten myöskin niin kun synteettiset nämä ehkäisyvalmisteet, pillerit ja kapselit, niin on just tutkittu sitä, että ne lisää matalasteista tulehdusta, ne heikentää tiettyjen ravinteiden imeytymistä, ne heikentää meidän suoliston kuntoa, että ne ei ole ihan harmittomia. Ja varsinkin jos niin kun nuoria naisia ajatellaan, että niitä määrätään vähän mihin sattuu, aknea ja kaikenlaisiin muihin juttuihin, niin mä oon tosi huolestunut siitä sen vuoksi, koska jos me tosi nuorena aloitetaan vaikka pillerit, niin se naisen, nuoren naisen hormonitoiminta ei ehdi kehittyä, vaan se jää vajaavaiseksi. Se, toi, niin kuin se kehittyminen, kun se suletaan synteettisillä hormoneilla, niin se tulee näkymään varmasti, niin kun mennään tästä vuosia vähän eteenpäin, niin tulee olemaan haasteita hedelmällisyyden kanssa, koska ne aivot ei osaa käynnistää sitä hormonijärjestelmää, toimii sinne munasarjoihin, kun me poistutaan vaikka pillereiltä. Hyvä tietopaketti meille kaikille. Otetaan täältä sitten 70-vuotias nainen täällä sanoo, että kuumat aallot on palanneet takaisin, eli häiritsee yöunia. Eli tavallaan vaihdevuodet ikään kuin on ohi, mutta kuumat aallot on takaisin. Niin mitä se tarkoittaa? On varmaan nimenomaan hormonitoiminnasta. Jos on ollut vuoto pois jo niin kuin kauan ja yhtäkkiä on tullut kuumat aallot takaisin, niin mä uskoisin, että niin kuin katsoisin, että onko stressiä, onko kuormitusta, onko siellä vaikka jotenkin käyttääkö paljon sokeria, limukkaa, mehua ja vehnätuotteita, että onko kehossa jonkinlainen niin kuin vaikka infektiotulehduksellisuus, niin se voi sitten vähän aktivoida tuossa vaiheessa myöskin niitä oireita, että siellä sitten jos joku näistä niin kuin resonoi ja vahvistuu, että siellä on ollut stressiä ja vaikka jotain menetyksiä tai kuormitusta, niin sitten lähtisi purkamaan sitä kuormitusta sieltä poissa, niin se keho pääsee sitten rauhoittumaan ja ne kuumat aallot pääsee sitten normalisoitumaan. Tai jos on sillä tavalla, että ei ole niin kuin vielä jäänyt vuoto poissa, että on tullut silloin tällöin, niin sitten se on sitä siirtymää tietyllä tavalla ja voi olla just tosi tärkeä tukea esimerkiksi tätä maksan toimintaa siinä vaiheessa. Eija kysyy, että mitä sitten niin kuin hikoiluun, että mitä siihen olisi hyvä? Varmaan tarkoittaa nimenomaan sitä vaihdevuosiaikaa. Siinä on niin kuin erilaisia ehkä niin kuin yrttejä, voi käyttää ravintolisia, mutta niin kuin nämä on usein just merkkejä siitä, että jos meidän keho oireilee tosi paljon, se haluaa ehkä puhdistaa itseään, mutta kyllä mä tässäkin menen taas sinne stressiin ja hermostoon, että kuinka paljon me niin kuin mennään ja tehdään ja
kulutaan itseä, että kun se keho haluaisi vähän rauhoittaa ja hiljentää omaa toimintaansa, niin jos me ohitetaan se, niin sitten se heittää meille ne kuumat aallot ja pysähdy. Mutta sitten myöskin niin kun voi erilaisilla vaikka yrteillä vähän rauhoittaa sitä tilannetta ja tukea sitä siirtymää. Ja joillakin naisilla voi olla tuossa vaiheessa mahdollisesti jo niin kun hyvin matalat estrogeenitasot, niin sitten just niin kun yrteistä esimerkiksi Don Guai voi olla tosi hyvä, vadelmanlehti, joka niin kun auttaa sitä kehoa, sopeutuu siihen uuteen muutokseen ja tukee niin sanotusti vähän luontaista estrogeenin muodostumista siellä, vaikka ne munasarjat hiljentää sitä toimintaa, ja shatavari voi myöskin olla hyvä. Joo, hyvä. Vitsi, tämä on niin hyviä kysymyksiä, että en ehkä kestä. Toivon, että kertaan nämä kaikki menee. Sini kysyy, että kun on syönyt teiniästä lähtien yhdistelmäpillereitä, niin ja on niin kuin ainainen semmoinen väsymys, niin voiko se johtua niistä pillereistä? Kyllä voi. Jos on syönyt pitkään vuosikymmeniä, niin siellä voi olla tosi vahva tulehdustila käynnissä. Ja mitä tapahtuu, kun me ollaan pillereillä, niin me ei kuulla niitä meidän luontaisia hormonisyklejä, koska niitä ei ole, jolloin usein me ylitetään pillereitä syödessä koko ajan meidän voimavarat, koska ne meidän naishormonit ei ole niin kuin säädelemässä meidän energiatasoja. Niin kyllä ainainen väsymys voi johtua hyvinkin pillereistä ja siitä, että on niin kuin ihan niin kuin kuormittunut keho ja sitten siellä on se tulehdus, mitä ne myöskin lisää. Sitten kysytään, että loppuuko kuukautiset yleensä kerralla vai jotenkin niin kuin pikkuhiljaa vaiheittain? Pikkuhiljaa vaiheittain. Et jos yhtäkkiä kuukautiset loppuu, niin se ei ole normaalia, vaan se on siirtymä. Juurikin, että ne pikkuhiljaa lähtee muuntumaan, ne pikkuhiljaa lähtee niin kuin hiipumaan ja pikkuhiljaa niin kuin kierron väli alkaa piteneen. Että jos loppuu yhtäkkiä, niin usein se on stressi, miksi ne loppuu yhtäkkiä. Hyvä. Ja täällä tulee hyviä vinkkejä kaikilta, että mitkä auttaa niin kuin menopaussiin ja just niin kuin vaihdevuosiin. Että just avantoja, sauna ja täällä on hyviä vinkkejä erilaisista yrteistä. Kirsi laittaa, että nakki, eli NAC, on auttanut PMS-oireisiin. Kyllä, se on ihan loistava meidän maksalle. Se antaa antioksidantteja, mitä vaikka keho tarvii, kun stressiä on. Kyllä. Ihan mahtavia. Sitten Marika kysyy, että kuinka kauan stressistä hormonitoiminta palautuu? Voi vutsi, että on iso kysymys. Se on todella yksilöllistä. Jos olet käytännössä koko elämän ollut stressaantunut ja suorittanut ja siellä on ollut uupumuksia tai ehkä useampiakin uupumuksia, niin kyllä se ottaa aikaa, koska me ollaan käytännössä vähän niin kuin kävelty meidän kehon yli koko ajan. Me ollaan rikottu meidän kehon rajoja, me ollaan rikottu meidän voimavaroja, niin ei me voida olettaakaan, että niin kuin välttämättä vuodessa se keho palautuu. Vaan se voi olla vuosien prosessi, mutta kuitenkaan se ei ole sitä, etteikö siinä ajassa lähtisi tapahtumaan jo niitä muutoksia. Kyllä niitä lähtee tapahtumaan, mutta se keho kyllä haluaa aina meitä muistuttaa siitä, että kuulepas mua edelleenkin. Et jos mä mietin, että mä oon itse kokenut siellä lukiovuosina uupumuksia ja syömishäiriön, niin on se jättänyt tietynlaisen herkkyyden muhun. Ja siihen on herkkyyden mun hermostoon, jonka mä oon käytänyt omaksi voimavaraksi. Että mulla on paljon syvempi yhteys siihen mun kehoon. Et mä en halua piiskata sitä, että miksi sä taas niin kun annat mulle näitä oireita, vaan ennemminkin mä otan ne kiitoksena, että kiitos, kun sä niin kun muistutat mua, jos mulla menisi vähän liian lujaa. Nimenomaan sitähän se on, että se keho muistuttaa. Että just toi, että otetaan ne oireet niin kuin hyvänä, että ei vitsi, kun meidän keho on viisas, että se kertoo meille jotain. Et meidän pitää vaan pysähtyä ja kuunnella, että mitä. Kyllä. Hyvä. Hyvä kysymys. Sini kysyy täällä, että kun pillerit lopettaa, niin miten saa sen hormonitoiminnan palautuun, koska sehän on siinä epätasapainossa tilassa. Kyllä. Tässä niin kuin esimerkiksi mun tietyissä valmennuksissa käy niin kuin ihan läpi, mutta jos ennen kuin pillerit lopettaa, niin mä suosittelisin jo panostamaan kehon tukemiseen 2-3 kuukautta aiemmin, jolloin lähdetään niin kuin ravitsemaan ja palauttaa ja tankkaamaan sitä kehoa. Ja silloin myöskin sun keho niin sanotusti palaa sellaiseen vähän niin kuin täyteläiseen turvalliseen tilaan. Kun sä lopetat ne pillerit, niin silloin voimavaroja käynnistyä.
Ja jos on tosi pitkään syönyt pillereitä, niin sitten usein me saatetaan käyttää niin kuin asiakkaiden kanssa ravintolisia yrttejä, adaptogeeneja aktivoimaan aivojen hormonikeskuksia, jotta me saadaan ne kommunikoimaan taas sinne munasarjoihin. Mutta iso asia on ajan antaminen, koska me ei voida olettaa, että kaikki tapahtuu näin, koska on kyse isosta hormonijärjestelmästä. Niin se, että me ollaan opittu sellaisen niin kuin kiireiseen elämäntyyliin, niin se, että me sallitaan meidän keholle se aika, on tosi tärkeää. Me aktivoidaan ehkä vähän eri yrteillä, adaptogeeneillä sitä järjestelmää, mutta myöskin niin kuin ravitaan kehoa. Et jos mietitään, niin pillereiltä poistuessa on tosi tärkeää tasapainottaa verensokeria. Tietyt ravinteiden tankkaaminen voi olla tosi hyvä. B-vitamiinit, magneesium, omega-3, D-vitamiini, C-vitamiini, niin oikein kun tankataan hyvin sitä kehoa, jotta sillä on sitä eliksiiriä niiden niin sanotusti vajaiden vuosien jälkeen niin sanotusti käynnistyy, onko se oma hormonitoiminta ollut kiinni. Tosi hyviä vinkkejä. Ja hei, muistakaa, kun täällä jälleen tulee paljon asiaa, niin tämä haastattelu tai tämä livehän jää sinne Terveyssummitin sivuille. Eli sitä voi siellä käydä rauhassa katsomassa uudestaan, kirjoittaa näitä asioita ylös. Ja samoin löytyy myös siellä Terveyssummitin YouTube-kanavalla. Eli sieltä voi käydä myöskin katsomassa. Sitten kysytään vaihdevuodesta lisää, että kauanko vaihdevuodet yleensä kestävät? Vau, wow, tämäkin on iso kysymys. Se on tosi yksilöllistä. Puhutaanko ehkä vaihdevuosin siirtymästä? Eli vaihdevuodet, niin kuin postmenopaussi on se, että kun kaikki on niin kuin loppunut, munasarjat on hiljentänyt toimintansa, ja sitten on tämmöinen niin kuin vaihdevuosin siirtyminen, niin tilanteesta riippuen, yksilöstä riippuen, se voi viedä vuoden, ja ehkä vähän niin kuin plus miinus nolla. Niin siinä se niin kuin tapahtuu, mutta jos siellä on tosi paljon sellaista vähän niin kuin vastustusta ja kuormitusta ja pistetään vastaan sitä muutosta, niin kyllä se voi niin kuin viedä useampiakin vuosia. Tai jos siellä on niin kuin tosi paljon sitä kuormittuneisuutta taustalla, niin se keho voi jo lähteä hyvin niin kuin aikaisin niin sanotusti oireilee ja se siirtymä voi sen vuoksi niin kuin pitkittyä, koska stressi tekee sen, että me niin kuin monet naiset saa diagnoosin ennenaikaiset vaihdevuodet, vaikka ei ole kyse vaihdevuodista millään tasolla, vaan on kyse siitä, että se keho on niin stressissä. Niin sitten nämä sekoitetaan aika usein toisiin, ja sitten se voi kestää tuntua tosi pitkälle ajalle, vaikka niin käytännössä se ei, jos me mentäisiin niin sanotusti optimaalisesti, niin se ei veisi niin kuin useita vuosia. No mitä sitten vaihdevuosissa, kun monesti annetaan niin hormonikorvaushoitoa, niin mitä mieltä saat siitä? Pitää selvittää aina se tilanne. On nähnyt tosi paljon sitä, että naiset laitetaan hormonikorvaushoidolle ja siellä on estrogeenihormonit aivan järkyttävän korkealla. Ja sitten me laitetaan estrogeenilaastarit vaikka siihen, niin sitten se tilanne vaan pahenee. Kun kaikista helpottavinta olisi se, että me lähdettäisiin puhdistamaan se niin kuin ylikertynyt estrogeeni sinne kehoon just suolistoja maksaa tukemalla, jolloin ne oireet minimoituisi. Mutta toisaalta sit joillakin on tosi matalat estrogeenitasot, niin en mä siihenkään niin kuin itse näe, että me tarvittaisiin lääkkeitä, koska me pystytään luonnollisilla keinoilla tukemaan sitä prosessia ja siinä just se stressin hermoston rauhoittaminen on kaikista tärkeintä. Että jos se keho oireilee, niin sitten se on jo suoraan sanottu, että se on aina vähän niin kuin peilin katsomisen paikka, että miten mä kohtelen itseäni. Niin itse, jos mä oon tosi rehellinen, niin en mä näe, että me tarvitaan estrogeenikorvaushoitoja, jos me lähdetään niin kuin sallimaan sitä meidän kehon muutosprosessia. Ja sitten me pystytään täysin luonnollisilla, just vaikka yrteillä, ravintolisilla, tukemaan se prosessi silleen niin kuin rauhassa, oireettomammin sinne niin kuin uuteen vaiheeseen. Tässä jossain olikin kysymys niin kuin ravinnosta, niin kerro vielä, että jos me ajatellaan ylipäänsä meidän niin kuin hyvää optimaalista niin kuin hormonitoimintaa, niin miten me voidaan ravinnolla, että mitkä nimenomaan on siinä ravinnossa tosi tärkeitä, ja kerro vielä ne yrtit ja lisäravinteet, ja nyt kirjoittakaa yhdessä. Ravinnosta siis meidän naiskeho rakastaa tasapainoista verensokeria.
Se ei tarkoita sitä, että me syödään 2 tunnin välein, vaan ennemminkin se tarkoittaa sitä, että meillä on selkeä proteiinilähde. Semmoinen hyvä simppeli sääntö, että kukkurallinen, kämmenellinen, selkeä proteiinia, kana, kalaliha, juustoja, mitä näitä kaikkea on, niin selkeä proteiinilähde. Aamupala, lounas ja illallinen, eli näillä pääaterioilla ainakin. Ja kaikki ateriat, mitä sä suustasi päivän aikana laitat alas, niin siellä olisi hyvä olla hyviä rasvoja, koska meidän hormonit muodostuu rasvoista ja se rasvat proteiinin kanssa tasapainottaa sitä verensokeria. Niin hyvät rasvat ja proteiinit on tosi tärkeitä meidän niin kuin hyvinvoinnalle, hormonitoiminnalle, tasapainoiselle verensokerille ja sitä kautta niin kuin tulehduksen ja stressin minimoitumiselle, jotka on hyvä niin kuin pysyä siellä matalahkolla, jotta meidän naishormonit pääsee pyörimään hormonitoiminta. Ja sitten myöskin niin kuin hitaat hiilihydraatit, eli niin kuin vaikka vehnätuotteiden minimointi on tosi tärkeää, koska mun itse oma filosofia on semmoinen, että meidän keholle annetaan sitä, mistä se saa jotain ravintoa ja ravintoaineita. Ja se, mitä se ei saa, niin se olisi hyvä olla hyvin minimissään. Totta kai, jos sä silloin tällöin syöt joku pullan tai kakun jossakin, niin se on täysin fine. Se ei kummaa niin kuin yhtään mitään, ja enkä mä yhtään, niin kuin, mä en tykkää totaalikielloista. Mutta se suurin osa, mitä sä laitat suustasi alas, niin just vaikka hiilihydraatteja ajatellen, niin hitaat hiilihydraatit, bataatti, kvinoa, linssit, juurekset, kasvikset, hedelmät, marjat, ihan tosi hyviä. Niin näihin mä niin kuin fokusoisin. Ja sitten jos jotain niin viljoista, niin just jotain vaikka kauraa, spelttiä, tattaria käyttäisi siinä myöskin niin kuin kaverina. Niin näillä niin kuin mä koostaisin sen. Ja kun me ruvetaan tasapainottaa sitä verensokeria, niin se meidän kylläisyys tulee pysymään se 3-4 tuntia suunnilleen. Me ei tarvitse syödä koko aikaa. Jos me syödään koko aikaa, niin sekään ei ole hyväksi niin kuin meidän stressihormoneiden tuotannolle. Niiden pitää sahata ylös ja alas koko ajan, mutta myöskään meidän suolistolle. Niin näihin mä niin kuin ravinnossa panostaisin siihen puhtaaseen luonnolliseen ruokaan. Tummanvihreisiin kasviksiin, veden juontiin. Ja jos me yrttejä ajatellaan, niin voikukka on yrttinä ihan mielettömän hyvä. Se tukee muun muassa maksaa. Vadelman lehti on meidän kohdun terveydelle ihan äärettömän hyvä. Relaksoi kohtua, voi auttaa muun muassa kuukautiskipujen kanssa. Nokkonen on myöskin niin kuin todella monella tasolla hyvin niin kuin semmoinen voimallinen ja niin kuin esimerkiksi rautavarastoihinkin vaikuttava, minkä kanssa voi olla ongelmatiikkaa naisilla näiden asioiden parissa, niin nämä ehkä 3 nousee nyt mieleen. On varmasti niin kuin paljon muutakin. Ja nyt se, että mulla ei ihan paikalleen. Mitä tapahtui? Hän lähti. No toivottavasti pääsee takaisin. Varmaan nettiyhteys katkesi. Mutta vitsi kuinka niinku tärkeitä juttuja. Hyviä kommentteja teillä täällä ja hyviä vinkkejä. Noikin on, mitä itse olen käyttänyt, niin paljon Franzilan tuotteita. Et jos ei jaksa tai ylipäänsä niinku talvella on hyvä käyttää kaikkia ihania uutteita. Franzilan, siellä on voikukkaa ja vaikka mitä uutteita, mutta tietty nyt kesällä, niin nyt on niin helppo hakea ulkoa niinku voikukkaa, nokkosta, perusyrttejä. No sieltähän tulee takaisin. taas se hävisi. Ei vitsi. Tämä on joku nettijuttu nyt. Mutta hyviä vinkkejä täällä on myöskin teille. Joo, nakki on hyvä, kyllä. Joo, hyvä kysymys täällä Johannalta. Moikka taas! Hello! En tiedä, miksi aina pomppaat pois. Mutta siis mulla näkyy, että sun netti meni ja sitten mä lensin pihalle. Eikä! En mä tiedä. I don't know. Mutta ei se haittaa, kato. Mutta siis, joo, niin oltiin ravintolisissä, niin siis D-vitamiinista puhuin, että se on ihan äärettömän tärkeää, on hyvällä hyvä D-vitamiinitaso, koska se vaikuttaa meidän geenien toimintaan, DNAhan ja sitä kautta hormoneiden toimintaan. Mutta sitten niin omega-3 on ihan tosi tärkeää, koska se rauhoittaa tulehdusta ja se auttaa ravinteita pääsemään meidän kehon sisään ja
paljon asioihin vaikuttaa, niin omega-3 on hyvä, mutta sitten magnesium. Magnesium on aivan super, koska se vaikuttaa hermostoon, se relaksoi meidän kohtua, se vaikuttaa naishormonien poistumiseen kehosta, niin magnesium on todella hyvä. Ja jos on kuukautiskipuja, niin isojakin määriä voi ottaa magnesiumia sit siihen. Ja täällä on nakkio mainittu, niin nakki on ihan loistava. Sieltä me saadaan glutationia, joka on tosi tärkeä meidän hormonitoiminnalle. Mutta myöskin sitten niin voisin mainita joku antioksidanttilisään. Antioksidanttilisää, meidän keho tarvii paljon antioksidantteja niin kuin hormoneiden puhdistamiseen kehossa siitä, että meidän niin kuin keho saa ravintoa ja vaikka lisämunuaiset jaksaa pyörittää toimintaansa. Ja niin kuin keho pääsee irti siitä stressistä. Myös C-vitamiini on just meidän lisämunuaisille tosi tärkeä. Ja just jos on paljon kuormitusta ja stressiä, niin lisämunuaiset kuluttaa paljon C-vitamiinia. Samoin B-vitamiinit. Tosi tärkeää, jos on paljon kuormitusta, stressiä. Ja myös B12 voisin nostaa sen tähän myöskin, että näitä niin kuin tarvitaan tosi paljon hormoneiden niin kuin poistumiseen kehosta, mutta myöskin sitten siellä niin kuin hermoston stressistä palautumiseen. Niin nämä nostasin, plus parsakaalijauhe. Biomedilla on nyt ne parsakaaliin niin kuin se, ne jää hommat, niin ne on hyvät. Ja mitäs vielä mä mietin? No ashwagandha voi olla ihan loistava, rauhoittaa hermostoa, auttaa kehoa niin kuin minimoimaan stressiä. Maka voi olla tosi hyvä myöskin, jos on sellaista, niin kuin, että me halutaan vähän aktivoida sitä kehoa. Mitäs vielä mä sanoisin? L-teaniini voi olla tosi hyvä, kun me halutaan niin kuin rauhoittaa hermostoa, laskeuttaa sitä kehoa. Ja joo, nää ehkä. Ja sitten myös tämmöinen siveydenpuu-uute, puhutaan myös nimellä viteksi, niin on myöskin tosi hyvä sille hormonitoiminnalle. Sen kanssa me katsotaan aina vaan niin kuin yksilöllisesti naisen kanssa tarpeet, että mikä on tarve. Mutta sen mä voisin tässä myös mainita, että siitä voi olla myös hyötyjä erilaisissa tilanteissa, esimerkiksi niin kuin vaihdevuosien siirtymässä. Jos siinä ei ole mitään niin kuin isompaa lääkitystä, niin tämä Vitex, siveyden puu-uute, voi olla tosi hyvä tukemaan sitä siirtymää. Vitsi, kuinka hyviä vinkkejä. Ihan loistava. Oh. Hei, otetaan vielä muutama kyssäri. Niin Johanna kysyy, että mikä olisi hyvä vaihtoehto pillereille, erityisesti nuorille? Kiertotietoisuus. Kiertotietoisuus aivan paras. Kiertotietoinen elämäntapa niin on juurikin siihen omaan kuukautiskiertoon, naiseuteen, hormoniterveyteen tutustumista. Siinä käytetään, niin kuin, miten me niin kuin tiedetään se hedelmällinen ikkuna, jolla on niin kuin hyvä suojautua penetraatiolta, niin käytetään kohdun kaulan limaa, eli valkovuotoa ja aamulämpöjä mittarina, jotka sitten näyttää sen hedelmällisen ikkunan. Ja sitä pystyy käyttämään täysin luotettavasti ehkäisymenetelmänä. Hyvä. Paljon on kysymyksiä. Mia kysyy, että voiko ihosairaudet johtua hormonien epätasapainosta? Kyllä. Riippuu vähän mitä ihosairauksia on. Jos on vaikka sellaista niin kuin, vähän niin kuin semmoista tummentumaa, niin siellä voi olla niin kuin insuliinihormonin, estrogeenin kanssa ongelmatiikkaa. Jos siellä on aknea, niin no siellä voi olla stressihormonit, korkeahkot mieshormonit, ylivirittynyt hermosto, matala estrogeeni taustalla, niin kyllä pystyy olla ihosairauksienkin taustalla hormonaalinen epätasapaino. Otan nyt vielä muutama. Näitä on tosi paljon. Ehkä kaikkiin ei keretä nytten vastaamaan. Mutta sehän tarkoittaa sitä, että pitää Janne ottaa uudestaan liveen. No sitten Kirsi laittaa, että on runsaat kuukautiset, mitä niille apuja ja ferritiinit matalat. Ja toi on hyvin yleinen ongelma varmasti tosi monella. No mä just lähetin mun sähköpostilistalaisille tänään tästä viestiä, ja tästä mä puhun myös mun naisten hormonitoiminnan kiertueella, että tää on semmoinen luuppi, mikä pyörii, eli
siellä taustalla juurimainen syy on usein korkea estrogeeni. Eli se estrogeeni paksunti sen kohdun limakalvon, ja jos sitä, se ei pääse poistumaan sieltä, niin tarkoittaa, että se kohdun limakalvo paksuuntuu paljon ja vuotoa tulee paljon. Ja kun me mennään tällä tavalla, niin sitten se runsas vuoto syö sitä rautaa. Ja vaikka kuinka me yritettäisiin tankata sitä rautaa, niin se tilanne ei korjaannu, jos me ei auteta sitä estrogeenia puhdistuun sieltä kehosta. Eli tukemalla maksaa ja suolistoa. Ja just vaikka tänään, jos tällainen tilanne on pitkään, niin on tosi tärkeää niin kun katsoa, että mistä raudan lähteistä sä otat sen raudan. Että jos vaikka apteekista ottaa, niin siellä on paljon synteettistä rautaa, niin jos me syödään sitä pitkäkestoisesti, niin se on aika kökkö meidän keholle, se tulehduttaa kehoa. Niin sitten just vaikka Biomedilla on maksakapselit ja rautatipat, niin nämä on ihan loistava sellainen luonnollinen kompo, joka ei ole sille meidän keholle haitallinen. Ja en mä tiedä. Saanko mä jakaa mun alennuskoodin, mikä mulla on Biomedin verkkokauppaan kiertueella? Eli sitten Biomedin verkkokauppaan koodi Hormoni20. Ootan mä vielä tarkistan, että olihan se näin. Joo, Hormoni20, niin koko Biomedin verkkokauppaan toimii alennuskoodina. Kyllä, hyvä, ihan loistavaa. Nämä on niin tärkeitä asioita vaan niin kuin puhua. Että me koko ajan kaikki opitaan tästä niin kuin lisää. Et on näissä opettelemissa, vaikka kuinka ollaan naisia oltu omassa kehossaan niin pitkään, niin silti oppii aina niin kuin uusia juttuja. No kyllä, mutta kun tätä kaikkea meiltä on kielletty aika kauan. Niinpä. Mitä me täältä vielä pongataan? Täällä on niin paljon näitä. Oottakaas nyt. Voi kukkaa, tosi moni täällä suosittelee ja käyttääkin paljon. No, Sini kysyy, että kuinka paljon vitamiineja voi tankata yli, niin kuin yli suositusten. Mehän tiedetään, että suositukset on niin kuin tosi matalia. Niin mikä on niin kuin sun ajatus siitä, että kuinka paljon me voidaan ottaa? Kyllä me, jos me niin kuin nähdään, että siellä on ollut paljon kulutusta ja stressiä ja kuormitusta ja ehkä vähän niin kuin heikompia elämäntapoja, niin kyllä me voidaan aika niin kuin reippaastikin tankata niitä. Mutta on myös tosi tärkeää, että me ei lähdetä vähän niin kuin ulkoistaa meidän hyvinvointia ravintolisille, vaan me otetaan myös muulla tasolla se vastuu. Et se on ihan sama, vaikka kuinka me laitettaisiin 1000 euroa ravintolisiin, mutta jos me kohdellaan itseä huonosti, niin sitten se ei niin kuin pelaa se homma yhteen, niin sitten siinä täytyy ottaa myös itsensä rinnalle kulkea niiden ravintolisien kanssa, niin silloin me pystytään tankkaamaan aika paljonkin eri ravintolisia. Ja hei, kerro tähän loppuun vielä, koska mä tiedän, että täällä on niin kuin tosi paljon jengiä nyt linjoilla ja varmasti monella sellainen tilanne, että haluaa tähän niin kuin yksilöllistä apua, niin kerro vielä, että mistä sut löytää ja kerro siitä sun hormonikiertueesta, mikä nuo menee. Siis hei, voi naiset, siis mulla on menossa tämmöinen maksuton naisten hormonitoiminnan kiertue, jossa mä kierrän koko Suomea läpi. Viime viikolla me oltiin Oulussa, eli kiertue starttasi Oulussa, ja jos teillä on jyväskyläläisiä, niin huomenna olen tulossa Jyväskylään. Jyväskylän yliopiston Martti Ahtisaari sali, ovet aukeaa kello 17, niin sinne saa tulla paikalle. Mutta tuun kiertämään myös Seinäjoki, Kuopio, Tampere, Turku, Helsinki, Rovaniemi. Lisätietoja kiertueesta löytää mun nettisivuilta www.balancecoaching.fi. Sieltä saa myös yhteyteen niin kun, kontaktin muhun. Sähköpostikontaktilaatikko löytyy sieltä, mutta myös sitten Instagramissa teen aika paljon sometyötä, niin balancecoaching_ löytyy mun Instagram-tili. Tai jos googlettaa vaan Jennika Salmela, niin löytyy kyllä aika kattavasti kaikki, missä mä vilkun mukana. Mutta tervetuloa Naisten Suomen hormonitoiminnan kiertueelle. Osa paikoista on täynnä, mutta osaan vielä mahtuu, niin tervetuloa niin kuin niin tärkeän asian äärelle. Ja Biomed on yhtenä sponsorina mukana ja heille tosi kiitollinen siitä, koska muutetaan tätä naisten kulttuuria, annetaan tämän tärkeän sanoman tulla niin kuin kaikille kuuluvaksi ja näkyväksi.
Ja tämä on kyllä niin tärkeää, että kuinka paljon me pystytään niin kuin luontaisesti. Meidät on niin opetettu niin kuin lääkkeisiin ja kaikenlaisiin, ota sitä ja tätä. Että kuinka paljon me pystytään niin kuin luontaisesti hoitaa itsemme, hoitaan sitä hormonitoimintaa. Kyllä. Ja vielä kaikessa iässä, että on sitten niin kuin vaihdevuosi iässä tai sen yli, niin hei, todellakin. Tämä on meidän kaiken niin kuin terveyden ihan se peruspilari, että se meidän hormonitoiminta toimii hyvin. Oh, kiitos Jannika. Kiitos, kiitos Karita. Ja hei, suoritamme arvonnan. Mä nyt poimin tuolta jo valmiiksi meidän arvonnan voittajan, ehkä ihmiselle, joka kaikkein nyt eniten tällä hetkellä sitä tarvitsee. Eli Teija Mäkilä voittaa nyt sitten tämän ihanan parsa. Mikä sen nimi on? Brokkoloksijauhe. Niin, brokkoloksijauhe. Eli Jannika lähettää sen sitten eteenpäin. Et ihan huikeeta. Hei, kiitos niin paljon. Ja tämähän nyt tarkoittaa sitä, että meidän pitää uudestaan pitää, ei voi pitää näin pitkää breikkiä, koska tämä on tärkeä aihe. Puhutaan tästä vielä lisää ensi kerralla. Joku kerta tuut uudestaan taas liveen. Kyllä. Kiitos. Kunnia olla tässä sydämestäni. Kiitän, että mä saan jakaa tätä sanomaa. Ihanaa. Kyllä me sua tarvitaan. Täällä mä oon valmis muuttaa maailmaa, tekemään mitä vaan meidän niin, naisten eteen. Kyllä, kyllä, ihanaa. Woman power. Mutta jes, hyvää yötä kaikille, ihanaa iltaa ja nähdään jälleen sitten ensi tiistaina. Se on moro. Kiitos, kiitos. Moi.